Ja näin. Tässä ollaan taas mökille saavuttu. Saavuttiin tuossa äsken Muden ja veljen kanssa. Ja isä meinaa olla vissiin ensi viikon alkuun johonkin päivään, niin täällä meinaa olla jotain hommia. Jotain noita laatutushommia tai jotain sen tapaisia se tekee täällä. Niin. Jees. Eli tuttua kuvausta on tämä, mitä nyt kuvaan. Ja kuolimo siinä ja saapa muuten nähdä, kävisikö sitä perkatti uimassa nytten, kun on suht lämmintä, niin aurinko kuivattaa suht nopeasti ja näin. Niin. Joo. Mut joo. Tässä taas pieni tilanneraportti, että nyt varmaan piipahan tuossa uimassa, että jatkellaan harjoituksia taas.